meidän pahimmat viholliset. Miksi meitä vihaavat tyypit käyttäisi aikaa meidän katseluun? Hei, ootko käynyt netissä? Tosi rankkaa tekstiä. Tosi ilkeitä sanoja. Ansaitse parempaa. No, muista, että nettimielipiteet eivät ole validi suosio tai menestyksen mittari. Vihaajat. Mutta joo, voitte yrittää päästä pois, mutta nuo eivät päästä. Eivät ilman taistelua. Häirintää. Kattokaa niitä. Kohta onkin hauskaa. Hauskempaa kuin missään saarella. Jaa. No annetaan sitten niille jotain katsottavaa. Titanit, menoksi! Metrian Zeta! Niitä on liikaa. Mitä me tehdään? On vain yksi vaihtoehto. Hiiä! Joo! Saariseikkailut taisi kannattaa sittenkin! Titanit, saarityypit, menoksi! Taistella enemmän. Mehän ollaan sankareita.